Hyvää huomenta, hyvät matkustajat. Saavumme Helsinkiin noin 30 minuutin kuluttua. Toivottavasti matka nyt viihtyisä. Kiitos tältä kerralta ja tervetuloa uudelleen. Kumaran pestaan passasiereen. Viennetti Helsingfors on cirka 30 minuuttia. Lastiin se vieri nymä 4, odek nymä 6. Viberalla pilpassa seuraa, atsoja koksina puudupua piilleen. Temperatuuri Helsingfors nypomoronee 8 plus graada. Förbindelset i centrum finns med spårvagnar nummer 44B. Vi hoppas att resa varit av nyene. Tack för denna gång och välkommen åter. Good morning ladies and gentlemen. We are arriving in Helsinki in about 30 minutes. Disembarkation will take place from deck number 4 and deck number 6. We kindly ask our car passengers to go down to the car deck. Temperature in Helsinki this morning is 18 degrees centigrade. There's tram connection to the city center with trams number 40 and 4. We hope that you enjoy it. Thank you for this time and welcome for the game.